Lux Musicae-festivaalin tämän vuoden teema on käänne, brytning. Me juhlitaan vähän etukäteen vuoden 17 juhlallisuuksia, itsenäisyyden juhlavuotta. Pikkusen ehkä juhlistamme myös Venäjän vallankumousta, mutta erittäin suuressa osassa on uskonpuhdistuksen 500-vuotisjuhlallisuudet. Me kuullaan paljon Bachia ja nimenomaan niitä tärkeimpiä teoksia, teoksia cellolle ja viululle. Käänne viittaa myös siihen, että me haluamme osoittaa, että kaikessa murroksessa tapahtuu taiteessa myös jotain merkittävää. Ja ohjelma oikeastaan fokusoi juuri tämän tyyppisiin erilaisiin historiallisiin käännekohtiin ja niiden lomassa syntyneeseen taiteeseen, musiikkiin.